kestää, onko se 5 vai 6 minuuttia? On se enempi. No vaikka 4 on. Onko se 5? Aha, kannattaa. Äsken. Näin pois. Minä tykkään vähän. Mitä se tulee hämään? Ei ole pakko lyödä koko aikaa. Jos sä työnnä oot, niin päätyy. Ole vähän jalan, menee vedellä jalan. Oli siinä. Noin. Sitä ei ylös tanssaa. Noin. Jalan kapealla. Hyvä. Vasen oikein. Vasen oikealla. Tästä. Se kokkaa. Ja oikealla alakoukku tonne alas. Ylös. Lyödään vasen oikein. Käsi siihen, mä vaan lähden näyttämään ja unon käden koko. Noin! Vähän kapeamalla jalan. Jää vielä näin leveä. Noin! Nyt sä kovilla jaloilla. Silloin ne tuntee on ihan erilaisia ne lyöt. Noin, siis. Mene nopeasti suoraan. Kirjoittavaa. No kyllä kädet ylhäällä. Mä en lyönyt alas, mä lyömistä täältä vaan. Noin, leukaamaan. Muistutaan, että